naisien nypläät. Tässä näet muutamia nypläystyynyn osia. Näihin lisäksi tarvitset nuppineuloja. Ekaksi pitää kieputtaa nypylöille sopivasta lankaa, niinku tälleen. Sit sie solmit aina 4 niistä yhteen, niinku tälleen. Ja sit tökkäät nuppineulan solmun läpi ja paat sen kiinni tukkiin oikeaan kohtaan mynsteris. Niinku tälleen. Sit siu pitää tehdä nypylöihin tämmönen silmu, jot langat ei purkeiju ennen aikojaan. Niinku tälleen. Seuraavaksi näette muutamia erilaisia lyöntejä. Ekaks koko lyönti. Sit liinalyönti. Ja verkkolyönti. Jokaisen lyönnin jälkeen siepaat nuppineulan mynsteris olevaa pisteeseen. Niinku tälleen. Reunakohdassa sietiet koko lyönnin ennen ja jälkeen nuppineulan. Niinku tälleen. Sitä mukaan kun pitsi valmistuu, niin käännä ihmeessä tukkiin. Käypi muuten tekeminen hankalaksi. Sitten ei muuta kuin nypläämään. Tässä näet yhdenlaista pitsinauhaa.